Hyvää iltaa. Tänään keskustellaan väkivallasta. Ei vaan, kyllä mehän oikeasti keskustellaan tänään väkivallasta, mutta ei ehkä ihan niin kuin noin asialliseen tyyliin kuin tavallisesti. Kirjailija Katja Kettu, hänet kaapattiin autoon 4 vuotta sitten Helsingissä. Tämä on erittäin harvinaista Suomessa ja sen takia tämä sai myös jotkut koiraleuvat irvimään, että kyse ei olisi todesta. No, Katja Kettu vastaa näin syytöksiin tänään ja sen lisäksi puhutaan myös vähän tärkeämmästä asiasta, eli väkivallasta. Kuka sitä tekee, miksi ja kenelle? Paikalla on myös nyrkkeilijä Eeva Wahlström. Ei sillä, että hän itse olisi väkivaltainen, mutta jotkut, jotka katsoo häntä, niin saattaa olla väkivaltaisia, ainakin minä. Tervetuloa mukaan. Näin se show alkoi. Toinen show jo. Ja kuten varmaan fiksummat teistä on huomannut, niin päästiin lehtiinkin. Tähän näyttää siltä, niin kuin olisi jotenkin joku suunniteltu mediatempaus. Siis mä puhun nyt siitä, että tämän päivän Ilta-Sanomissa kenraali Hägglund sai raivarin. Ja kysymys on siitä, että meidän lähetyksemme, nauhoitukset myöhästyi eilen hieman. Se oli ensimmäinen ohjelma ja niistä tapahtuu aina välillä kaikenlaista säätöä, joka ei johdu minusta, vaan kaikista muista, kuten kaikki virheet yleensäkin tässä maailmassa. Mutta joka tapauksessa niin mä kommentoin tässä Ilta-Sanomissa, että kysymys oli 15 minuutista, jonka jälkeen sain sitten puhuttua Gustav Hägglundin jäämään tänne. Ja tämän päivän Ilta-Sanomissa sitten Ilta-Sanomien nettisivuilla Gustav Hägglund on saatu kiinni. Hän sanoi, että ei ollenkaan mennyt näin, että siinä odoteltiin yli tunti. Eli tässä nyt on miehen sana toisen miehen sanaa vastaan. 2 miestä. Kumman sana painaa enemmän? Siis kumpaa te uskotte enemmän? Entistä puolustusvoiman komentajaa, Euroopan unionin sotilaskomentajan ensimmäistä puheenjohtajaa, kenraalia, jolla on muun muassa 50 sotilasansiomerkkiä ja Ranskan kunnialegioonan komentajan kunniamerkki. Häntä vai tyyppiä, jolla on hullun paperit? Miehen sana vastaa. Sehän on ikävää näin, että nämä voidaan myös tarkistaa, siis, koska kaikki kuitenkin nauhoitetaan täällä ja kaikki ajat jää jonnekin ylös. Mä voisin kysyä esimerkiksi meidän tuottajalta Aki Linna-Ahteelta. Siis meillä eilen ensimmäisen ohjelman nauhoitukset myöhästyi hieman. Mä sanoin 15 minuuttia, Hägglund sanoi tunnin. Kumpi on oikeassa? Sano nyt, kumpaa miehen voi luottaa? Ne myöhästyi tunnin. Tunnin? Kyllä. Siis musta oikeasti tuntui siltä, että ne myöhästyi 15 minuuttia. Niin me huomattiin se. Me oli herra kenraali vieraana ja me oltiin tunti myöhässä. Okei. Me eteenpäin nyt. Sori, kiitos. Siis tämä on uskomatonta. Siis musta se oikeasti tuntui noin vartilta. Ja sit mä sit viittasin myös ohjelman jälkeen, että vartti siinä meni ja Hägglund suuttui. Mutta ilmeisesti me ollaan ihan oikeasti oltu myöhässä tunnin ajan. Mutta jotenkin kun on mukavia ihmisten seurassa, niin se aika lentää. Siis Hägglund on oikeasti mukava seuramies ja kiva tyyppi. Juteltiin pitkään tuossa takahuoneella. Ja yksi jännä juttu muuten, nyt toimittajat kynää paperia esiin. Siis Hägglund paljasti yhden jutun, jota mä olin vähän epäillytkin. Hänhän silloin aikanaan nousi otsikoihin siitä, että hän arvosteli suomalaisia naisia liian lihaviksi. Ja sitten Iltapäivälehdistä vielä kommentoitiin, että jatkettiin tätä uutisointia. Tämä oli naistenlehden haastattelussa. Mutta sitten Iltapäivälehdessä jatkettiin tätä uutisointia tuttuun tapaan ja soitettiin ja kysyttiin. Ja hän sitten kommentoi jotain puolisovinistista. Ja mä epäilen, että Hägglund oli silloin konjakkipäissään, kun toimittaja soitti. Ja näinhän se oli. Hägglund myönsi siis tuolla takahuoneessa, että hän oli pikkusen ollut konjakkipäissä. Mikä on ihan okei. Kyllä mäkin olisin konjakkipäissäni, jos olisin eläkkeellä. Ja se tapahtuu varmaan aika pian muuten. Joka tapauksessa. Hägglund oli ihan oikeassa. Mä haluan esittää tässä siis pahoitteluni siitä, että oltiin niin paljon myöhässä. Ja myös pahoitteluni siitä, että puhuin muunneltua totta. Mä ihan oikeasti luulin, että se oli 15 minuuttia. Siis myöhästymiset on ärsyttäviä. Ja erityisärsyttäviä on ihmiset, jotka sanoo, että mä nyt vaan oon tämmönen myöhästelijä. Tapas mun mielestä testata hyvin niin, että tänään kello 21 illalla 3 sepän patsalla jaettaisiin 1 000 000 euroa kaikille, jotka on tasan kello 21 paikalla. Ja siitä voisi sitten katsoa sen, että kuka oikeasti on myöhästelijä. Mutta anteeksi, kenraali. Vai mikä se oli? Joku legiona se oli. No, sulla on hullun paperit. Ja aivan. Ei tarvitse muistaa. Se on totta. Mä saan virallisesti olla hullu. Ja tässä nähtiin heti se, että miten lehdet liioittelee näitä juttuja. Ja Katja Kettu, mä käytin sanaa kaappaus. Sekin oli väärä. Kappausyritys. Kappausyritys. Siis Iltalehti uutisoi tuossa vähän aikaa sitten, että tämmöinen kaappausyritys, missä siis kirjailija Katja Kettu oli mukana vuonna 2008, hänet yritettiin kaapata, että se olisi keksitty ja se olisi mainostamista. Kerro nyt, oliko se totta vai eikö se ollut totta? Oliko se mainoskampanja? No,
se ei ollut mainoskampanja. Ja jos olisi ollut mainoskampanja, se olisi harvillisen tyhmä mainoskampanja. Ja toivon nyt, että niin kun en lähtenyt asiaa selittämään nimenomaan siitä syystä, että se tuntui niin naurettavalta ylipäänsä lähteä selittämään, että tekisin tällaisen mainoskampanjan. Kukaan ei halua lähtökohtaisesti tällaista julkisuutta. Niinpä. Sitähän se kohu vasta syntyikin tavallaan, koska en lähtenyt selittämään. Ja nyt näköjään selitän sitä, miksi en selittänyt. Niinpä. Eli toivon tämän jossain vaiheessa loppuvan tämän selittelyn kierteen. Tämähän on siis jännä, että tämä uhri-syyllinen asetelma kääntyy toisinpäin. Eli niin kuin uhri joutuu selittelemään. Niin. Onko tämä yleistä siis tämmöisessä väkivallassa, että naisten tarinoita kyseenalaistetaan? Me luulen, että se on aika yleistä. Se on yksi syy, miksi siis tähän liittyy tällaiseen... Kas mukanani onkin tässä teos. Tämä nykyinen Pimppini on valloillaan, joka naisiin kohdistuva seksuaalinen vallankäyttö on tämän kirjan aiheena. Ja yksi syy, miksi haluttiin nimenomaan kirjoittaa tämä, niin puhua siitä, että miten tätä niin kuin kokijaa uhriutetaan. Ja miksi halusin tästä asiasta aikanaan puhua, niin sitä, että sitä voi tapahtua kaikilla. Sitä voi tapahtua kaupan kassalta, sitä kotiin menevälle ihmisille, sitä tapahtuu niin kuin lähiössä asuvalle ihmisille, sitä tapahtuu ihmisille, joka ei tiedä tulevansa kirjoittamaan joskus romaanin, joka tulee myymään jotain. Niinpä. Se mikä siinä on siis jännää, että kun ihmisille, jotka ottaa maailmankuvansa televisiosta ja elokuvista, niin kuin minä, niin semmoiselle ihmiselle niin raiskaaja esimerkiksi on aina semmoinen puskassa oleva tuntematon, ja niin. Se on se autosta kaappaja. Ja tilastojen mukaanhan se on nimenomaan siis tuttu. Niin. Ja se on tyyppi, jonka tunnet, niin ymmärrän sen, että siinä on pieni ristiriita, tai ei ristiriita, mutta se tuntuu ihmisistä oudolta, niin. Että juuri näin ja Suomessa, niin. Kuulostaa Venäjältä. Niin. Pitääkö pelätä? Mielestäni pelolla, ei, pelolla ei pidä antaa valtaa, ei todellakaan. Ja siis myönnän, että tapaus on sinänsä niin erikoinen, että mieluummin haluaisin, että puhuttaisiin nimenomaan sitä kodeissa tapahtuvista, niistä raiskauksista, jotka tapahtuu tuttujen välillä, jotka tapahtuu ihmisten, jotka niin kuin todellakin tuntevat toisensa, ja joista on hankala mennä puhumaan nimenomaan ehkä juuri siitä syystä. Mm. Ja nämä on niitä yleisimpiä tapauksia. Puhutaan tästä kohta lisää. Meillä on myös Eeva Wahlström täällä paikalla, ja hän antaa ehkä katkon jälkeen muutaman vinkin, mitä väkivaltatilanteessa kannattaa tehdä, vai kannattaako tehdä mitään. Mennään katkoon. Lämpimästi tervetuloa takaisin Tuomas Embuska Talk Show'n pariin. Täällä on siis tänään vieraana kirjailija Katja Kettu ja nyrkkeilijä Eeva Wahlström. Ja Eeva, mä tiedän, että sulta aina kysytään jotain naiseuteen ja väkivaltaan liittyvästä. Tai naiseuteen ja nyrkkeilyyn liittyvästä. Siinä on se ristiriita, että kun nainen nyrkkeilee. Mutta tiedätkö, mistä se johtuu? Siitä, kun miehet oikeasti on väkivaltaisempia kuin naiset. Ja miehet on esimerkiksi fyysisempiä niin kuin on. Naiset. Niin on. Niin mikä sun suhde väkivalta on? Mitä? Mikä sun suhde on väkivaltaan? Tykkäätkö sä katsoa väkivaltaa? En. Ja en koe, että nyrkkeilykään on niin kuin väkivaltaa päinvastoin. Mm. Tavallaan, että kaikki pitää olla hallittu, se aggressiokin pitää olla hallittu nyrkkeilyottelun aikana. Ei se liity mun mielestä millään tavalla väkivaltaan. Ja mun suhde väkivaltaan, niin mulla ei ole juurikaan kokemusta niin kuin väkivallasta. Ei ole ollut semmoisia tilanteita. Ja mä itse ehkä... Mä oon aika pelokas oikeesti, vaikka mä oon niinku fyysisesti hyvässä kunnossa ja aika vahva ja harrastanut tätä tai tehnyt tätä niinku 15-16 vuotta. Mm. Niin silti kadulla, jos tulisi semmoinen tilanne, että tulisi jonkinlainen tappelu tai joku kävisi kimppuun tai muuta, niin mä lähtisin haneen. Mm. Ja se on ehkä myös mun paras neuvo, huuda ja juokse. Jos nyt jollekin tapahtuu semmoinen, että joku käy kimppuun esimerkiksi, niin sun vinkki on, että kannattaa juosta pakoon, eikä jäädä tappelemaan. Ja huutaa. No mun mielestä onhan se siis niin, että... Kova ääntä. Niin, kova ääntä. Kova ääntä. Ja onhan se niin, että miehen fysiikka on aina vahvempi kuin naisen. Ja vaikka onkin niitä niin kuin nyrkkeilytaitoja tai jotain muun lajin taitoja, niin ei siinä tilanteessa välttämättä tee niillä yhtään mitään, kun joku nappaa susta kiinni. Mm. Joku pelottaa. Mä en sinun kanssa lähtisi matsaamaan. Mun ehto oli, että jos tulen tänne ohjelmaan, niin en joo tappelemaan Eevan kanssa. Mun hän vie kuitenkin. Mun ehto oli myös, tappele, että hän saa tulla. Enhän mä tappele kuin, niin kuin, lainkaan kuin kehässä pelkästään. Että, Sehän on klisee, että nyrkkeily olisi jotenkin väkivaltaista. Eihän se itse se laji tietenkään ole. Siinähän on ihmiset jollain säännöillä pelaamassa. Ja ne
vapaaehtoisesti. Siinä on kamppailua, niin, mutta se on aina eri asia kuin väkivalta. Mutta mä väitän silti, että katsojat, ne kokee jonkinlaisia väkivaltafantasioita. Ja mä puhun nyt itsestäni. Siis kyllähän ihmiset, siis ihmiset on kaksi outoa juttua, mitä me katsotaan. Toinen on pornografia. Mm. Ja se liittyy lisääntymiseen ja sitten toinen on väkivaltaelokuvat ja myös nyrkkeilymatsit. Mä oon käynyt jonkun kerran nyrkkeilymatsissa ja siellä on se tunnelma nimenomaan yleisössä hemmetin väkivalta. Miltä se susta tuntuu, Eela? Vai? No siis on. Ja siinähän pyritään jollain tavalla myös rakentamaan sitä, että siinä on hyvä ja paha vastakkain ja näin, että etukäteen niin uhotaan ja näin. Ja totta kai, kyllähän siinä on niin kuin paljon testosteroniliikenteessä siinä niin kuin yleisen joukossa. Onhan se semmoista ja kyllähän se tulee jostain, niin kuin miehillä on, varsinkin miehillä on se tarve. Mutta, ja ehkä mullakin niin kuin ottelun aikana tulee tässä sisältä joku semmoinen loppujen lopuksi, että niin kuin, nyt mä annan mennä ja vähän näin. Mutta ei se ole väkivaltaista ja mulla se tapahtuu vasta kehässä, niin kuin köysien sisäpuolella, ei sitä ennen. Mutta musta on ihan oikeutettu yleisölle, koska sitähän tullaan sinne niin kuin hakemaan, että saadaan sitä fiilistä. Ja kyllä mä luulen myös, kun moni katsoo vaikka jalkapalloa, niin kyllä sielläkin voi tulla vähän sitä. Ei niin samalla tavalla kuin lätkässä. Se on kuitenkin semmoista älyllistä, vähän niin kuin urheilumaailman balettia. Okay. Väittää ne, jotka seuraa jalkapalloa, mä en jalkapalloa kauhean. Mä tykkään enemmän lätkästä ihan sen takia, että sitä tapellaan enemmän. Mutta siis tämähän on jännä, siis yhteiskunta lähtee siitä odotuksesta, tai oletuksesta, että mies on kykeneväisempi väkivaltaan kuin nainen. Siis ihan siitä, mistä eilen puhuttiin täällä Gustav Hägglundinkin kanssa, että siis miehet kutsutaan armeijaan ja naisia ei. Siis että me ollaan valmiimpia tappamaan ja tappelemaan, niin miksi tästä asiasta otetaan vaan se niin kuin kolikon toinen puoli, mutta ei toista puolta? Onko kaiken kertoo sun mielestä miesten väkivaltaisuudessa jotain, onko se jotain alkuvoimaa, joka on meissä jokaisessa? No voi hyvänen aika. No jaa. Syvällinen kysymys. Olisikohan Tuomas nyt ihan niinkään. Me luulen, että meissä kaikissa on aggressiota. Ihan samalla tavalla, niin kun, siis ne on ihmisen niin kun, tavallaan sellaisia viettejä. Kyllä se, niin kun, kyllä se naisissakin on se jonkinlainen niin kun aggression vietti ja sen purkamisen tarve. Ja se voi olla hyvä, että on, niin kun, ja nimenomaan, että on joku urheilu, on nyrkkeily. Että ne niin kun pääsee purkautumaan jotain muuta tietä, kun tarvitsee sitten mennä pätkimään tuonne kioskin kulmalle jotakuta päähän. Ja myöskin toinen taas on seksuaalisuus, jokaista, niin kun, että se vaan niin kun ihmisessä on. Se on aika alkuvoimaisia tekijöitä ja sen takia ne aiheuttaa aika suuria reaktioita ja hyvin tämmöisiä niin kun primitiivisiä reaktioita, koska niitä on, niin kun, ne on vaikea hallita. Niinpä. No okei, tämä on tämä, mikä aina kuullaan, mutta siis, että onko siinä mitään semmoista veteen piirrettyä viivaa? Siis kun, okei, mä tarkoitan sillä sitä, että hirveän usein, kun on tämmöinen seksuaalisen ahdistelun tapaus vaikka, niin nämä miehet sanoo, että no sehän oli viatonta flirttiä. Ja mä väitän, että ne miehet ei valehtele. Niistä ihan oikeasti tuntuu siltä. Niin miten siihen pitäisi suhtautua sitten? No, mie kyllä jotenkin väittäisin, että jos toinen ei lähde siihen vastaamaan, jotenkin vaikuttaisi olevan mukana, niin annetaan sitten nyt ihan niin kuin olla tämän asian. Mutta myönnän kyllä, että kyllähän naisetkin tekee sitä. Ihan ne, kuten tässä takahuoneessa taisikin kertoa, että itsekin olen syyllistynyt. Mihin sä oot syyllistynyt? Olen syyllistynyt miespuolisten henkilöiden takamusten kosketteluun ja pyytänyt anteeksi sitä myöhemmin kyllä, koska olen ymmärtänyt ylittäneen rajan, että se myöskin voi olla ahdistavaa. Okei, nyt meillä on siis uutinen kirjailija Katja Kettua. Mutta siinä on kanssa, kun naiset kuitenkin haluaa, että miehet tekee aloitteen. Niin miesten kuuluisi tehdä aloite, mutta silti niin ei saakaan tehdä tai pitää tehdä no oikealla tavalla, että onhan tietää, se milloin vaikea olla mies. Mä muistan tilanteen. Siis kerran työpaikalla tapahtui tämmöinen, että mun kollega, naispuolinen kollega alkoi näyttää mulle jostain pornosivustolta pätkää, että kato, eikö hauskaa näin. Ja pomo tuli siihen paikalle ja oli silleen, että se oli sen jälkeen kysynyt tältä naiselta, että loukkaisiko sua tuo ennuskeen seksuaalinen ahdistelu. Siis se automaattisesti ajateltiin, että se on mies, joka tekee tällaista. Ja mistä se johtuu niin taas, että heti luultiin, että se oli niin. Niinpä. Hei, se kuulostaa aina yhtä oudolta, kun sanotaan tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Se kuulostaa joistakin hyvällä tavalla oudolta ja toista huonolla tavalla oudolta. Mutta joka tapauksessa tasavallan presidentti Sauli Niinistö on tehnyt tänään ensimmäisen valtiovierailunsa Saloon. Mennään kohta yhteyteen Saloon. Tervetuloa takaisin. Tänään siis tasavallan presidentti Sauli Niinistö vierailee Salossa. Sauli Niinistöhän on hyvä ystävä, niin meillä on myös kuva siitä, että me olemme todellakin ystäviä. Se voi näyttää ruutuun tässä vaiheessa, mutta me mennään itse asiaan. Siis Salon seudun Sanomien päätoimittaja Ville Pohjonen
on nyt paikalla Salossa. Hyvää päivää, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tänään siis Sauli Niinistö on vierailut Salossa. Mitä sille on siellä näytetty? Eikö se aika hyvin tunne sen paikan jo? Tuntee toki, mutta se on hieno asia, että presidentti tuli heti näin pian virka-astoon ja sen jälkeen omaan kotikaupunkinsa käymään. Kyllä sitä osataan arvostaa täällä Salossa. Mutta siellähän oli jännä juttu, että Salossa juuri presidentinvaalien tuloksen selviämisen jälkeen sitten tuli todella ikäviä irtisanomisuutisia. Siis ihmiset menettää työnsä ja oikeastaan kaiken, mitä niillä on ollut täällä ammatillisesti. Niin onko tämä nyt jotenkin, onko tämä hengen nostatusmatka vai mistä on kysymys? No joo, se oli tosiaan mielenkiintoinen viikko, kun vaalien tämä toisen kierros käytiin silloin 5. helmikuuta ja 6. helmikuuta Salossa oli pientä juhlaa, kun oman kylän poika valittiin presidentiksi. Niin 2 päivää myöhemmin keskiviikkona sitten Nokia ilmoitti näistä suurista irtisanomisista ja se mieliala muuttui tietenkin heti. Nyt on tavallaan hienoa, että Sauli tulee kaupunkiin, niin kyllä täällä tietenkin on positiivinen signaali, vaikka hänellä varsinaista vaikutusvaltaa ei tietenkään näihin asioihin ole, mutta ele on hyvä. Niin, kun saa tavata heimopäällikön, niin jotenkin unohtuu suuret huolet siinä. Vai mitä se on? Mikä se pointti on, että tavataan joku päämies? Kyllä se on merkitystä. Että kyllä niin kun omasta kaupungista lähtenyt mies menestyy omassa maassa hienosti, niin on sillä sellaista henkeä nostettava vaikutus totta kai. Okei. Kiitoksia sinne Saloon. Siellä siis nostateltiin henkeä kovasti. Sauli Niinistö. Mites kun te kuulette tasavallan presidentti Sauli Niinistö, niin kuulostaako se hyvältä vai pahalta teidän korvaan? Musta se kuulostaa oudolta. Se kuulostaa oudolta. Dudum, dudum. Jotenkin siihen täytyy tottua nyt siihen, että ne asiat yhdistyvät, mutta näin ne asiat ovat ja toivotaan, että Sauli sitten hoitaa hyvin hommansa. Ketä te äänestitte? No ei tarvitse vastata. ei puhuta enää vaaleista. Ei ilmettäkään. Puhutaan vaaleja huomattavasti tärkeimmästä asiasta, nimittäin pimpistä. Saako sitä äänestää? Aika moni äänesti sitäkin. Woody Allen on sanonut, että mies tulee sieltä kerran ulos ja pyrkii sieltä sitten, tai pyrkii sinne sitten loppuelämänsä takaisin. Niin. Se on mystinen paikka. Se on. Ja sä oot kirjoittanut kirjan siitä. Tai sä oot koonnut kirjan minä siitä. Niin siis minä olen koonnut kirjan. Niin. Nimenomaan tässähän on ollut 34 erittäin lahjakasta kirjoittajaa. Kyllä. Siinä on sekä faktajuttuja että ihan fiktiojuttuja. Kyllä. Mut mikä siinä pimpissä on niin erikoista? Miltä tuntuu omistaa semmoinen? No se on vähän vaikea sanoa, kun en siis tässä niinku aktiivisesti kasvattanut millään tavalla niinku hoitanut puutarhaani, mutta niinku mutta niin, voi kyllähän se kiinnostaa aina. Ja sehän on aina tää, puhuttiin aikaisemmin siitä, että freudilainen peniskato, josta onko sitä olemassa, niin kaikki naisiahan nyt kiinnostaa hyvän aikaa, että miltä se nyt sitten tuntuisi. Ja kaikkien miehiä kiinnostaa, että miltä se toinen sitten niin tuntuisi, että niin totta hyvänen aika. Mutta se on jännä, että sinne päin sitä pyritään. Mm. Ja myöskin tuossa Kätilökirjassa viitataan siihen aika usein, aika ronskillakin kielellä, siis ihan ymmärrettävästi, kun sieltä tulee lapsia. Sieltä tulee lapsia, ja se niin kuin nimenomaan, no tuossa Kätilössä totta kai on tavallaan tämmöinen niin kuin myöskin semmoinen kuin lihallisuuden symboli ja sen symboli, että tämä kätilö itsessään ei voi niin kuin saada lapsia ja kuitenkin sitten koko ajan on se elämän synnyttäjä. Sehän on jännä siis, oot varmaan kuullut tämän vitsin 1000 kertaa, mutta siis jos mä kirjoittaisin kirjaa jostain kyrvästä, niin se olisi huomattavasti omituisempaa. Miksi siitä pimpistä saa kirjoittaa tuollaisen kirjan? Mun puolesta saa, voi hyvänen aika. Kirjoittakaa Mulkkuni on tanassa. Sen niminen niin kuin kirja, siitä vaan antakaa mennä. Niin kuin, eihän kukaan kiellä. Tämä Pimppinen on valloillaan. Tämähän on semmoinen vanha vienankarjalainen kansanlaulu. Ja otettiin tämä nimi sen takia nimenomaan, että se on vanhan naisen laulu ja tämä laulama laulu. Ja tämä Pimppi itsessään on jotenkin tämä vähän lapsellinen sana. Ja sitten jotenkin tämä Pimppinen on valloillaan ajateltu, että niin kun, et jotenkin se olisi se päämäärä, että jollain tavalla voisi olla aika, niin hyvällä tavalla sekä naisten pimpit että ne miesten jutut. Sitten, sitä et pystynyt sanomaan. ei millään ei pysty nyt sitä sanomaan, no mitkä mulkut sitten onkaan, mutta kuitenkin sillä tavalla hyvällä tavalla. Koska siis mehän ollaan hyvänä, tai siis seksuaalisuus on ihmisellä niin ihan valtava voimavara. Ei niin kuin tässä nyt olla millään tavalla niin kuin sitä kieltämässä tai jotenkin niin kuin tässä nyt sormea heristämässä, että hyi, paha asia. Vaan se, että se olisi jollain tavalla niin kuin hyvää, niin kuin iloista ja niin kuin ihminen pystyy niin kuin nauttimaan siitä. Mutta se, mikä minua aina ärsyttää, se, että seksuaalisuus, aina jostain sosiaali- ja terveysministeriöstä muualta tulee tämmöisiä raportteja, että
seksuaalisuus on hyvä silloin, kun se on oikeanlaista seksuaalisuutta. Esimerkiksi silloin, kun siihen kuuluu rakkaus. Kähemmetin rakkaus. Eikö se ole joskus vaan... Se on pelkkää. Siis kyllä ihmisen niin kuin aivolohkoon kuuluu myöskin. Minä näkisin, mutta en siis... tässä kirjassa myöskin puhutaan, niin kun puhutaan pornoteollisuudesta, enkä siihen noin yleisesti... Onko porno oikein vai väärin? Ei se väärinkään ole, mun mielestä. Koska siis miksi? Miksi puhutaan aina siitä, että pitäisi olla niin kuin joku tarina tai pitäisi olla niin kuin erottisia niin kuin elokuvia tai niin kuin mitä? Mutta sehän on, siis sitähän sitä haetaan. Ei tässä nyt haeta mitään niin kuin kauniita kohtauksia. Sitä haetaan jonkinlaisia niin kuin täysin primitiivisia niin kuin tarpeiden tyydyttämiskeinoja. Hmm. Ja niin kauan kuin se ei loukkaa ketään tai niin kauan kuin se ei, niin kuin, siinä ei myydä ketään. Ketään ei niin kuin joudu siinä, sillä tavalla alisteisen asemaan. Niinpä. Niin tuota, rupesit juomaan sitten viinaa. Meillä on tämmöiset AKT-läiset palaveritekotavat. Siis pakko kysyä vielä miesten ja naisten jutuista, kun tämä tapaus Ahde ja Räty, ootteko te seurannut sitä? Jonkun verran. Miten siinä kävi sillä tavalla, että aluksi kaikki oli automaattisesti Ahteen puolella Rätyä vastaan, vaikka kukaan ei oikein tiennyt yhtään, mitä siinä oli tapahtunut? Kävikö sinne niin? Mun mielestä siinä kävi niin. Siinä kävi just toisin päin. Mutta tuota, ehkä nämä on taas mun omia mielikuvia. Miten sä, Eva, menisit selvittämään tuon tilanteen AKT:lla? Varmaan väkivallaton ratkaisu ainakin. Mä pysyn pois ihan kokonaan, kun aina jos jossain on ongelmia tai huoli, niin mä nyt mietin ihan muita asioita. Okay. En mä halua sekoittua muita asioita, eikä hirveästi ottaa kantaakaan, kun ei oikeasti tiedä, mitä on tapahtunut. Mutta sulla on, Eva, matsi nyt tämän kuun lopussa. No sinne sä meet. Onko kova treeni nyt edessä? Kovin on oikeasti, kovin ja pahin on nyt ohi. Et tota, nyt ollaan kevennetty ja fiilistellään ja herkistellään ja nautiskellaan. Huomenna vieraana Paavo Väyrynen. Kiitos arvon vieraille. Tämä oli mielenkiintoinen keskustelu. Joo, se oli se Ahde. Ainakin tämän päivän lehtiin antoi rädyn. Mä ajattelin, että tuli voi Timo. Siis eihän se aina nyt. Mä en tiedä. Ei vaan, no joo, mutta sen ihmisen elämän hallinta on niin ajattelevasti ja huonompaa kuin minun tai median hallinta.